No niin, terve vaan kaikille. Tällä kertaa ei lähetäkään mihinkään maastoon, vaan ollaan täällä minun keittiössä ja valmistellaan vähän tulevia eräretkiä sillä lailla, että tehdään vähän kuivalihaa. Kuivalihan tekeminenhän aloitetaan hommaamalla sopiva lihamöykky. Näin. Tällä kertaa minä käytän naudan paahtopaistia. Mikä tahansa paisti käy, samoin ulkofile käy. Tai ylipäätänsä mikä tahansa vähärasvainen liha. Hirvi, poro, vallan mainiosti. Sika on sitten taas pikkusen liian rasvasta. Niin se ei taho säilyä, kun rasvahan se ensimmäisenä pilaantuu. Lihasta lähdetään ensimmäisenä poistamaan sitten kaikki ylimääräiset kalavot, rasvat, jotka ei ole hyviä valmiissa tuotteissa. Rasva happanee ja kalavo tuntuu hampaissa sitkalta. Tämä paisti on ollut noin tunteroisen pakastimessa. Se on ihan pikkusen pinnasta kohmeessa, jotta se on helpompi leikata sitten ohuveksi palasiksi. Leikkaan lihan syitä pitkin, jotta saan pitempiä sitten noita valmiita lihapalasia. Ja leikataan noin sentin paksuisia suikaleita. No, nyt molemmat pois siitä. Pois! Molemmat pois! Pus! No niin, nyt meillä on pilkottuna tässä pari kiloa lihaa sopiviksi suikaleiksi. Ei se ole ihan niin justiinsa. Kyllä niille kun antaa aikaa uunissa, niin kyllä ne kuivuu kaikki hyvästi. Seuraavaksihan se olisi tarkoituksena sitten marinoida. Minä itse olen käyttänyt tässä marinaadissa soijaa, sipulia ja valkosipulia, suolaa ja pikkusen sitten tabaskoa. Parille kiloa lihaa suurin piirtein 2 pikkusta sipulia ja 3 valkosipulin kynttä. Ihan miten itse tykkää. Soijaa sitten ihan saa laittaa runsaasti. Soija on hyvä, siitä tulee paljon makua ja siinä sitten on suolaa myös. Eli ei sitten tarvitse laittaa tuota pelkkää suolaa niin paljon. Kyllä saa laittaa koko loppupullo, että se peittyy tuo liha sopivasti. Pikkusen lisää vielä suolaa. Tässä saa olla aika paljon, sillä se edes auttaa säilymistä. Ja tabaskoa sitten ihan oman maun mukaan kanssa. Mennellä mausteet hyvin sekaisin keskenään. Olisi tehnyt melkein kahdessa erässä maustaa, kun tuli näin paljon. No. Hyvin sekoitella ja pyöräytellä, että soijaa ja sipulia ja tabaskoa olisi joka paikassa. Noin. Ja sitten painellaan vähän tänne lyttyyn, että olisi suurin piirtein tuossa
soijan peitossa kaikki. Ja jääkaappiin sitten. Liha on ollut nyt noin 5 tuntia jääkaapissa. Kuten näkyy, niin lihan väri on muuttunut huomattavasti tummemmaksi marinaadin ansiosta. Vielä annetaan vähän aikaa olla tässä marinaadissa ja sitten ruvetaan käsittelemään lihaa siihen malliin, että saadaan laitettua se kuivumaan. Liha on ollut nytten 5 tuntia maustumassa. Nyt se on minun mielestä tarpeeksi maustunut. Niin seuraavaksi pyyhitään tästä vähän näitä ylimääräisiä sipuleita, ylimääräistä nestettä pois. Lopputulos on parempi, mitä kuivempana se saadaan uuniin. Ihan vaan päällipuolisesti nopeasti pyyhkästä enimpiä pois. Ihan kaikkea ei tarvitse saada. Ja nyt on ainakin saatu aikaiseksi melkoinen sotku keittiö, jos ei muuta. Seuraavaksi ruvetaan laittelemaan lihat kuivumaan. Siihen tarvitaan ihan tavallisia grillitikkuja, joihin lihat ruvetaan sitten pujottelemaan. Ihan vaan päästä tökätään läpi. Koitetaan jättää sopivat raot tähän. Ja paksu palane. Noin. Vaikka 50 suikaletta per tikku. Sen jälkeen kun lihat on aseteltu tikkuihin, asetellaan ne uuniin sillä lailla, että pohjalle tulee uunipelti. Se kerää lihasta tippuvan nesteen. Ja jos sitä tippuu noita sipulin palasia, niin kuin äsken mulla tippui tämä ovilasi täyteen niitä, niin tuo pelti kerää ne. Uunin ritillä laitetaan ylös alasin tänne ylimpään. Ja sitten nämä pujotellaan nämä tikut ja lihat tänne sopivin välein. Täällä pitäisi ilma pystyä kiertämään ihan kohtuudella. Noin. Uuni laitetaan miedolle lämpötilalle. Minä olen itse noin 50 asteella pitänyt tätä. Ja koska minulla ei ole itsellä kiertoilmauunia, niin uunin lunka eteen pitää jättää jotain, että siellä ilma kiertää. Siihen voi vaikka lusikka laittaa. Otetaanpa apukäsi käyttöön. Lusikka, että siihen jääpi pikkusen rakoa, että haihtuva kosteus pääsee pois. Ja nytpä ne saa siellä ainakin 14 tuntia olla, kun nämä on näin paksuja palasia. Lihat on ollut nyt noin 15 tuntia uunissa. Ja niin kuin näkyy, niin lihat on muuttunut tämmöiseksi ruskeiksi koviksi koppuroiksi. Eli kuivatus on onnistunut ihan hyvästi. Ja siinäpä se on sitten lopputulos. Lautasellinen hyvin kuivunutta lihaa.
Tämähän on nyt aika kevyttä tavaraa kantaa mukana, kun siitä on niin paljon hävinnyt nestettä. Että erittäin, erittäin hyvä retki eväs. Kuivalihahan säilyy tällä lailla hyvästi. Ei välttämättä tarvitse laittaa mihinkään kylmään, jos nopeasti käyttää. Riittää ihan hyvästi kuiva, pimiä paikka. Muovipussiin näitä ei kuitenkaan kannata laittaa, kun näistä vielä haihtuu jonkun verran hyvin vähän kosteutta. Ja jos muovipussissa ne on, niin se kosteus sitten lähtee kiertämään ja nämä pilaantuu nämä lihat. No semmoista tällä kertaa. Katsotaan mitä sitä ensi kerralla sitten keksitään.